yleensäkin niin kuin sijoittajat katsoo liian vähän omistajia, sitä, että kuka siellä on omistaja, koska se on loppujen lopuksi, että jos sulla on niin kuin idiootti toimitusjohtaja hyvässä bisneksessä, niin sitten katsotaan, että onko sulla sellainen hallitus, että se pystyy vaihtamaan sen. Ja sitten jos se hallituksekin vaikuttaa vähän lapaiselta, niin sitten katsotaan, että kuka on pääomistaja, pystyykö se vaihtamaan sen hallituksen. Ja tämä me muuten töpättiin tässä Excelissäkin. Tämä on Karon Grilli. Vieraana Aki Pyysing. Marinadissa käsittelyssä Private Equity yksityissijoittajalle. Aki Pyysing, oletko sä pokerin pelaaja, sijoittaja vai mies, jolla on missio saada suomalaiset sijoittamaan paremmin? Kai mä oon ensisijaisesti sijoittaja tällä hetkellä, jolla on missio saada ihmiset sijoittamaan paremmin, ja sitten olen jäähdyttelyvaiheessa oleva pokeriammattilainen. Eli kaikkia kolmea ruutua rupsataan. Joo. Mä mietin tätä suomalaisten osakesijoittamisvalistamista. Nyt esimerkiksi sä oot kirjoittanut viime viikkoina ainakin 2 kolumnia Excelistä. Excelillä oli merkintäetuoikeusanti ja siihen liittyvää matematiikkaa oot avannut usealla kolumnilla. Ja ne on selvästi myös vaikuttaneet, koska musta tuntuu, että ainakin OP taisi sun ensimmäisen kolumnin myötä laittaa kaupankäyntirobotin, jolla sitten myytiin Excelin osaketta ja ostettiin tilalle merkintäoikeuksia. Se, ettei kukaan ollut laittanut perjantaina sitä robottia sinne pyörimään, niin sai mut niin näkemään tavallaan punaista, että kun siellä hoidetaan toisten rahoja ja 5 suurinta omistajaa on kaikki instituutioita, niin kukaan näistä kuukausipalkkaisista kavereista ei nyt sitten ollut viittinyt soittaa pankkiriliikkeeseen, vaikka oli siis silleen niin kuin selkeästi omien etujen vastaista kirjoittaa siitä, koska mä arvelin näin käyvänkin, että kyllä se nyt joku sitten herää. Eikä se nyt ole siis silleen, se on vaan niin kuin yleisesti ottaen, että kyllä pitäisi olla niin kuin silleen, jos hoidat toisten rahaa, niin pitäisi olla enemmän hereillä, kuin omien rahojen kanssa voi nukkua vaikka viikon, mutta sen takia minä ne omaisuudenhoitohommat lopetinkin liian stressaavana. Niin, omaisuudenhoito oli liian stressaavaa, kun voi pitää omissa käsissä, niin silloin on pointtinsa tossakin. Mutta mun mielestä olet selvästi myös näiden siis ultimaattumia omaisuudenhoitajille, mutta myös samalla olet viihdyttävästi käynyt läpi sitä matematiikkaa ja opettanut suomalaisille, että kuinka merkintäetuoikeusannissa kannattaa käyttäytyä. Ja siis niin kuin valitettavasti näin, koska mä olin itse ajatellut, että mähän saan toissijaisesta toissijaisesta annista paljonkin osakkeita. Nyt mä veikkaan, että niitä jäi toissijaiseen antiin aika paljon vähemmän. Kiitos sinun kolumniesi. Näin saattoi varmaan vähän vähemmän, mutta kyllä se näin on, mutta että lapsien rahoillahan tässä jo pelaillaan, niin ei sillä nyt niin väliä ole, että tärkeintä on missio. Siis tämä matematiikka, mikä tässä taustalla on, niin esimerkiksi merkintäetuoikeusannessa, niin sehän ei kovin kummosta ole. Yhteen pitää osata laskea, vähintään osata laskea ja prosenttilaskun pitää osata tehdä. Joo, ja sitten jos osaa käyttää vielä Exceliä, niin sitten ei tarvitse oikein näitäkään osata edes itse tehdä. Niin, mutta sitten täytyy tietää se kaava. Niin, kyllä. Siis minusta tuntuu joskus, että prosenttilaskun osaamalla osakemarkkinoilla on jo, jos nyt ei kuningas, niin vähintään prinssi. No kyllä niin kuin top 10%, niin kuin ainakin niin kuin sijoittajien lukumäärässä pääsee sillä, että osaa prosenttilaskunsa. Ja sitten vielä tietää, että mitä osakesarjoja siellä on. Niin tästä on jo silleen, että tietää mitä on listalla ja mitä on omassa salkossa, niin tässä ollaan jo niin silleen beatata field ihan kepeästi. Paljon on 19,50. Se on sama kuin 76 200. 19,50, 38%. No niin, se on täsmälleen sama kuin Koskenkorvan alkoholiprosentti. Mä kuulin, että sä oot flunssassa, niin ajattelin juhannusjakson kunniaksi. Tämä ei välttämättä paranna, niin tässäkin on nyt EU-korkki. Tämä ei paranna tautia, mutta se tekee ehkä sairastamisesta siedettävämpää. No niin, sehän. Onko sulla K18-leimat? Sellainen varmaan täytyy laittaa. Täällä on kerran jaksossa vieressä noin kirosana, niin se täytyy jo YouTubeen laittaa. Eikö sullakaan urheilupäivä sitten ei ole tänään? 480 metriä, niin lyhyt matka. No niin. Pitää juosta viestiä tänä iltana. Kyllä. No niin. Toivottavasti tämä myös toimii sille ennaltaehkäisevästi, ettei mulle ei tule sitten tauti, josta olet jo pääsemässä eroon.
Niin, siis sä olit Excelin ainakin huhtikuun lopun tietojen mukaan ennen kuin sitten veivasit. Sähän siis myit, niin kuin jokainen järkevä, myit osakkeisia ja ostit tilalle merkintäoikeuksia. Ja huhtikuun lopussa olit 20 suurin rekisteröity osakkeenomistaja. Minkälaisia peliliikkeitä teit Excelissä nyt Merkkari-Annin aikana? No siis mä itse asiassa ostin, niin pääsalkussa ostin, tosiaan just tein tämän ja sitten tein toissijaisen merkinnän, joten paino lisääntyi sen verran, mitä toissijaisesta tuli, eli se 18, no siis pyörästi varmaan 18 pinnaa, mutta ja sitten, mutta sen lisäksi ostin sitten ihan siinä kupongin loppunoterauspäivinä kaikkiin irtokioskeihin niitä merkkareita ja tein sitten niihin maksimaaliset nämä toissijaiset merkinnät, missä nyt vaan suinkin rahaa oli. Tosi unohdin yhden kioskin tuon Aki Pyysingin, että sielläkin olisi ollut. Eli jos ylimääräinen likviditeetti laitettiin toissijaiseen merkintään, tai ensin niin noihin merkkareihin ja sitten... Niin, no eihän ne merkkarit siis siinä niin ollut se merkittävä, mutta täytyy olla rahat tehdä se toissijainen merkintä, koska se pihvi oli pitkälti siinä toissijaisessa merkinnässä. Johon jäi tosiaan niin ehkä vähän valitettavan. Siis Finnairin Annissa esimerkiksi marraskuussa, silloinhan viime vuoden marraskuussa sai paljon enemmän. Joskin nykyperspektiivistä voi sanoa valitettavasti, koska Finskin kurssihan on tällä hetkellä alhaisempi kuin mitä se oli silloin. Ei siitä voi valittaa, koska niin mä otin kyllä sitä Finnairia ihan isolla kädellä ensimmäisen kerran eläessäni lentoyhtiötä, koska mä oon kuunnellut paremmin Warren Buffettia kuin Warren Buffett itse. Mutta ei mulla Finnairia ollut enää pitkään aikaa. Mä olen tällainen, itse asiassa mä keskustelin tästä estejuoksija Topi Raitasen kanssa. Mä häntäkin yllytin ottamaan toissijaisessa merkinnässä niin kaikki mitä mahdollista on siellä. Ja me sovittiin Topin kanssa, että kolmosella, siis silloin se oli 3 senttiä, ostetaan ja 4 sentillä myydään. No, mulla ne on edelleen sarkus. Mulla oli joku kiire silloin, kun se kävi 4 sentissä. En mä usko, että me käydään 4 senttiä. Mulla kävi lisäksi sellainen paremmin näissä sijoitushommissa olla syntyä sunnuntaina, kun olla hirveän taitava. Että koska kaikki Helsingin spekulantithan ottivat sitä toissijaisessa merkinnässä. Siis hereillä olleet spekulantit otti tosiaan toissijaisessa merkinnässä sitä Finnairia. Ja sitä tuli paljon. Sitä tuli niin paljon, että kaikki oli ihan paskat housuissa siitä, että apua tähän, niin tästä tulee pataan. Ja painoivatkin sitä siellä hätäpäissään 10 aamulla menemään niin kuin ihan isoja määriä, mutta me heräsin siihen aikaan, kun sivistyneet ihmiset herää, eli 12 ja katselin, että tämä meni, tuli paljon ja hyvä plussa. 2 turhaa stressituntia jäi pois. Ja mutta siinä piti nimenomaan siinä mielessä olla sopivasti unessa ja sopivasti hereillä, että täytyy myydä ne silloin, koska nyt ollaan tällä hetkellä alle 3. Joo, mä myin sitä silleen joustavasti, mutta että kuitenkin aika nopeasti ne kaikki, koska ei mulla ole mulla ei ole niin minkäänlaista intoa valtion omistamaa lentoyhtiötä, oikeastaan kenenkään muunkaan omistamaa lentoyhtiötä, mutta vielä vähemmän valtion omistamaa lentoyhtiötä pitää niin holdissa silmät kiinni. Toivoin, että Aasian suorat ylilennot palaa. Toki jos tietäisin, että Neuvostoliitto avautuu, niin kyllä. Niin sitten eri asia. Se on pitkässä viivassa. Osallistut innokkaasti erikoistilanteisiin. Ollaan siinä mielessä niin kuin tällaisia sielun veljiä, että mä tykkään myös näistä. Mä oon näköjään vaan hitaampi reagoimaan. Mutta sulla on varmaan niin kuin useiden kymmenten osakkeiden ikään kuin longipositio, jota sitten keventelet ja lisäilet. Sä oot sijoitustiedon kolumneissa. Sulla on usein siellä graafi, jossa punainen piste on, milloin olet myynyt, ja vihreä piste on, kun olet ostanut. Niitä kauppoja on tosi paljon. No joo, siis en ole varsinainen traderi, että se näyttää sellaiselle, joka niin kuin ei juurikaan tee kauppaa, ja se näyttää paljolta, mutta ei niitä niin hirveän paljon ole. Mutta kyllä me että myin tänne, ennen kuin lähdin tänne, niin myin Fortumea, jonka olin ostanut yhden erän Fortumea, jossa olin longina, mutta saman erän, minkä olin ostanut niin kuin viime viikolla perjantaina ehkä, niin myin sen nyt sitten tuohon. Plus laitoin 2-puoleisen noterauksen sekä erän myyntiin kalliimmalla, että erän ostoon halvemmalla, niin kuin, että tämän tyyppistä, mutta tämä pohjautuu siihen perusfilosofiaan, niin että osakekurssit lyhyellä aikavälillä käyttäytyvät täysin järjettömästi ja pitkällä aikavälillä taas noin niin kuin täysin loogisesti, ja sitten siinä välillä ne hyppii ja pomppii, ja sitten jos seuraat niitä kursseja silleen, koska mulle se pörssikurssien seuraaminen ei ole niin kuin mitenkään raskasta, mun mielestä ihan hauska katsella niitä, kun ne hyppii ja pomppii. Tosiaan me siis silleen tuijota ruutua koko päivä, ei siinä ole mitään hauskaa. Mutta siinä on hirveästi hauskaa just niin kuin, että kertoo mielellään tätä, että ostin perjantaina Fortumia 20 senttiä halvemmalla ja sitten myin sen maanantaina. Niin, ja sitten siinä jää niin kuin,
en ole kyllä tehnyt varsinaisesti laskelmia, mutta mä oletan, että sit kyllä mulla niin on jäänyt vähän lisäarvoa siitä. Että siinä pitää vaan olla sille vähän varovainen, ettei niin mene paskomaan salkkuaan. Eli että silleen, että jos sä myyt nouseviin ja sitten sulla ei olekaan sitä lappua enää, joka tosin niin esimerkiksi Cargotecissa ja Konecraceissa mulle kyllä kävi sitten juurikin näin, että ihan viimeinen piikkiin jäi naurupositio, mutta tämä kyllä pohjautuu jo siihen, että mun mielestä ne alkoi olla jo aika kalliitakin. Että silleen, että olen ihan fundamenttipohjainen sijoittaja, joka yrittää pyrkiä hyötymään sitten niin välissä olevista kurssireaktioista, jotka eivät perustu yleensä yhtään mihinkään. Ja sen vähän perusteella, mitä olet laskenut, niin ilmeisesti siis olet sillä kannalla, että muutkin kuin osakevälittäjä hyötyy siitä, että se treidaa. Nämä nykyiset välityspalkiot, nämä on lähinnä humoristisia. Että paljon on kavereita, jotka toistelee tätä niin kuin, 80-luvun, 90-luvun rahoitusteorian mantraa, että treidaamissa kaikki raha menee palkkioihin, ja niin se silloin nyt pitkälti menikin, koska palkkiot olivat niin kuin, 10-100 kertaa korkeampia kuin tänä päivänä, että mun volyymissa, jotka niin se on silti niin se palkkion osuus on siinä melkein niin humorisen pieni, että vähän hävetti tinkiä tässä hiljan palkkioita alaspäin. Mutta kyllä sen verran teet kauppaa, että saat osakevälittäjältä kutsun lounaalle. Ja se on paremmalle lounaalle kuin pikaruokaa. No siis joo, ja siis että mulla on osakevälittäjä, jonka saan kiinni heti, jos haluan, mutta yleensä mulla on asiaa lähinnä näissä erikoistilanteissa. Erikoistilanteetkin on, ne missä on eniten joutuu olemaan yhteen osakevälittäjässä on se, että sieltä tulee joku erittäin ärsyttävä KYC, jonka täyttäminen on helvetin vaikeaa. Noin niin kuin laskentaekoon. Yksi akateeminen loppututkinto ei riitä, että pitäisi olla 2. No. Millä perusteella sä teet näitä? Nyt sä kerrot Fortumista, että sulla oli tällainen niin kuin ikään kuin haara, eli joko ostoa tai myyntiä sen mukaan. Niin onko se ihan niin kuin kurssiheilunta oletuksella, vai onko siinä jotain niin kuin markkinoiden perusfiiliksen aistimista? Mä voin kertoa, että koska tämä on aika yksinkertainen ja mulla on kertoneet monet nuoret miehet, että tekoäly vie minut tässä, koska etsin nousupäivinä myytävää ja myyntipäivinä ostettava näin pääsääntöisesti. Ja siis niin kun, jos on niin kun iso laskupäivä, niin suhtaudun hyvin negatiivisesti, vaikka olisi joku osake noussutkin. Vaikka mä olisin sitä hiljan ostanut, niin suhtaudun hyvin negatiivisesti, koska mä uskon kuitenkin tämän ahneuden ja pelon edelleen dominoivan tätä markkinaa. Ja mun mielestä nämä niin nimenomaan algoritmit mieluumminkin vahvistaa siis, että nykyisin nähdään sellaista niin perusteita pompintaa enemmän kuin aikaisemmin. Ja se johtuu niin siitä, että on nämä algoritmit, jotka nuuskivat toisiaan ja sitten lähtee juoksemaan. Ja sitten siellä on, aseteltu näitä stop-losseja, mikä on, mä en ole eläisellä asettanut yhtään stop-lossia, enkä myöskään stop-profittia. Siis silleen, tällaiset orderit on siis silleen tyhjänpäiväisiä. Joten siis sellainen tyhjä kohina, kun se oli ennen, se oli 0,5%, ja nyt se on 1,5%. Ja sitten jos ei sitä tyhjää kohinaa, niin silleen hyvä vähän lyödä päähän tuolta ja sitten kopata vähän alta. Niin. Minkälaisia osuuksia, jos sulla nyt vaikka se Fortumissa on henkinen longi, niin myyt sä salkun tyhjäksi, vai onko se niin jotain säätämistä 10%? Tässä tapauksessa niin säätämistä juurikin 10%. Niin kuin, ja sitten kun sille jää ihan paperirahaa välistä, kun ei mulla ole, siis mun mielestä se Fortumin fundamentit ei ole, mä ennen kuin sähkötermiinejäkään en edes hirveästi seuraa, koska sen sähkötermiinejä seuraa koko muu maailma. Mä katselen sitä pörssikurssia, koska siis se, että jos sähkötermiinit nyt niin tänään vähän nousee, niin fundamenteissa ei ole muuttunut mitään. Niin vesivoima jauhaa seuraavat 20-30 vuotta, ja se on meidän edullinen tapa tuottaa sähköä luultavasti. Ja. Näin. Sitten tietysti, jos tehdään uusi kaapeli-investointi tai pienydinvoimaloita tulee, noin niin kuin todetaan, että nyt meillä tulee pienydinvoimaloita, sähkön hinta laskee fundamentaalisesti pitkään aikaa, silloin fundamentit on oikeasti muuttunut. Se, että ne sähköterminit siellä pomppii, niin siinähän pomppii kaikessa rauhassa. No miten tämä tällainen, siis jos tapahtuu säätämistä tämän kohinan ympärillä, miten se suhtautuu sitten laajoihin markkinatrendeihin, että
nyt toisinaan on euforia ja toisinaan on, ehkä nyt Helsingin pörssissä on viime ajat ollut vähän tällaista enemmänkin depressiota. No se on samantyyppinen sitten tällainen longimpi filosofia on se, että koska ajoittaminen on mahdotonta, niin silloin kun ollaan niin kuin masennuksen, niin kuin, että viime viikolla nostin osakepainoa, olin siis netto-ostaja ihan niin kuin silleen no paperirahalla, mutta ei nyt kuitenkaan prosentuaalisesti isolla. Ja sitten taas, niin kuin, että teknokuplan aikaan mulla oli rahaa, oli kyllä vähän silleen pitkiä minuutteja esimerkiksi. Ja silleen, että sitten niin kuin finanssikriisissä taas oli niin kuin kanitettuna kaikki, mitä pystyi. Hain asuntoonkin lisää lainaskriittaa, että saisin osakkeita. Ja niin paljon otin lainaa kuin silloin, kun sain. Ja niin. Sit ylipäätään sain. Ja sitten ne limitit meni itse asiassa täyteen jo ennen. Kyllä sitten vielä mentiin niin kuin, toki vähän alemmas, kun sitten enää ei ollut. Alkoiko pankit soitella siinä vaiheessa, kun osakekurssit? Ei, jos kyllä mä siis silleen 90-luvun laman nähneenä ja ollut tilanteessa, että useamman vuoden ajan siinä, että joka päivä pankilla on perusteet soittaa ja irtisanoa luotot, niin kyllä mä jätän siis sen verran turvamarginaalia, että sitä skriittää ei ole niin paljon, että mikään niin kuin 10 pinnan lisädroppi vielä laittaisi, niin kuin, että mä niin kuin siellä margin callien ympäristössä askartelee, että sen verran ja nykyisin me siis niin kuin esimerkiksi koronakuopassa, niin mulla jäi vielä olisi vielä niin kuin voinut tulla 2 viikkoa lisää pudotuksia, mulla olisi ollut niin kuin ammuksia ampua, että silleen, niin kuin, että kun ampuu ensimmäisen laukauksen ja sitten tulee 5 pinnaa seuraavana päivänä, ja sitten ampuu toisen ja sama toistuu 5. päivänä, niin siinä pitää ampua sitten vähän pienempiä ammuksia silleen tavallaan, ettei lipas ole heti tyhjä. Onko sulla koko ajan velkaa? Ei ole siis, että mulla on koko ajan limittejä, mutta siis, että sijoitusaste on niin kuin välillä alle 100%, koska silloin kun musta tuntuu, että ollaan niin kuin vähän pitkissä hinnoissa. Että onnekkaasti ajoin niin kuin koronaan niin kuin alle 100% sijoitusasteella, että mä olin, niin kuin, olisiko se nyt ollut joku 70 tai jotain tällaista suuruusluokkaa, kun mä pyrin kuitenkin syklin yli olemaan niin kuin mieluummin 110-120, koska sopiva sijoitusaste normaalille sijoittajalle on 160 miinus ikä, ja sitten kun ollaan spekulatiivinen, mun laittaa vielä vaikka 57 ikä, niin voi sivuuttaa tämän ohjeen. Ja musta se ei ole niin kuin, se, että sä oot longina osakkeessa, ja sulla on joku 10-20 pinnaa skriittaa siinä, niin ei se ole mikään riski. Niin kuin oikea riski se ei ole. Siis, että se on vaan, niin kuin, että sellaiset, jotka ei käytä yhtään lainaa, ne on peloteltu sillä velalla, ja mikä on ihan aiheellista, koska sä olet yhtään peliongelmaan taipuvainen, niin ei se sitten sovi, koska siis, niin se on niin kuin, vähän kaikki sellaiset, ketkä on tälleen, tiedän paljon tähän ongelmaan niin ikään kuin taipuvaisesti, kun ne tulee osakemarkkinoille, ne ottaa melko pian sen silleen, että ne on niin kuin margin callin päässä niin kuin ylihuomenna. Ja suhtauttamatta sitä niin kuin yleiseen markkinatilanteeseen. Niin, no siis, ja eikä sitä siis, ei sinne, että olet niin kuin 2 pinnan margin callin päässä, niin sinne ei pidä mennä ikinä, että sun pitäisi ryhtyä itse toimenpiteisiin, että jos olet arvioinut, niin sitten niin kuin vaan niin kuin, rupeat niin kuin etsiä salkkusi niin kuin huonoimpia ideoita ja niin parempi myydä salkkua itse, kuin antaa välittäjän myydä. Parempi päättää itse, mitä sieltä myydään, kuin antaa välittäjän päättää, että siihen ei saa mennä koskaan, ei kerta kaikkea. Mikä on tällä hetkellä, otetaanpa se sinappikysymyksen, eli Helsingin pörssi 12 kuukauden päästä. Onko se laskua, nousua vai tulista nousua? Nousulla saa vihreän. Laskulla joutuu ottaa punaisen, mutta tulisella nousulla, jonka prosentin saa määrätä itse, niin on musta. Tämä on vähän huono, koska mä ottaisin tuon väkevä ilman muuta, mutta että se on lasku. Mutta tämä on tosi väkevä. Tulista. Mä tiedän, mutta toi ei ole niin hyvä. Mutta enkä minä ottaisi, siis mä sanoisin, jos on pakko vastata, kun en mä ikinä tiedä, mihinkä ne menee, mutta että jos olisi pakko arvata 12 kuukautta, niin sanoisin, että ottaisin tuon vihreän nousua, mutta minä vaadin, koska joudun vastaamaan vastenmielisen kysymyksen, niin vaadin silti saada tuon punaisen. Saat nyt ne molemmat. Olet toinen, joka on itselleen puhunut 2 nappia täällä selvästi. Paraniko flunssa jo? Kyllä se vähän helpotti. No, mutta ei vielä kokonaan. No niin.
Lisäksi tässä tällekin on käyttöä, koska mä sain sulta aikaisemminkin nämä molemmat sinapit. Käytin itse tämän toisen ja toisen vein äitille jouluksi, koska se syö tätä. Laitoit muuten someen kuvan, kilttiä. Laitoinko? Laitoin. Okei, tämä en edes muista. Mainos. Jos kaikki sometuksessa muistaa, niin silloinhan somettaa selkeästi liian vähän. No niin. Citycon on varmaan sun suurin sijoitus, ainakin mitä mä nyt julkisia rekistereitä on katsellut. Joo, on. Siis yhtiö, joka maksoi pääoman palautuksia ja järjesti sen jälkeen huutokauppas suunnatun Annin. Miten sun selkärankasi kestää omistaa yhtiöitä, joka käsittelee osakkeenomistajien tuolla tavalla? No siis mähän nyt on siis klassinen paskayhtiösijoittaja ja kontrasijoittajakin vielä, ja lisäksi syntiosakesijoittaja. Löytyy rukseja riittävän monen ruutuun. Ja kyllä se siis, niin kun, että onhan se vähän hirveätä, kun kiinteistösijoittamisessa se velan käyttö on niin sellainen... Niin kuin, ykkösjuttu tai ainakin kakkosjuttu. Niin, siis sanotaan tasavertaisesti on niin kuin siis siinä operatiivisen toiminnan rinnalla on se rahoitus niin kuin, ja nämä molemmat pitää niin kuin osata. Ja sitten täytyy osata prosenttilasku tässä yhteydessä. Tässä se tulee niin kuin silleen esiin. Niin se, että jos yhtiö hoitaa niin kuin rahoitustaan täysin, kiinteistösijoitusyhtiö hoitaa rahoitustaan täysin järjettömästi maksamalla samaan aikaan pääoman palautuksia ja ottamalla 10 pinnan hybridiä, tavallaan ottamalla 10 pinnan hybridirahaa, että kun ne saa niin velkoja sisään 8 pinnalla, niin eihän siinä ole niin mitään tolkkua siis tässä toiminnassa. Mutta tosin siis olen kyllä niin siis siinä mielessä, että rahoitusta hoidetaan siinä mielessä tolkullisesti, että ei sillä mitään konkurssiriskejä oteta. Tämä on mulle alun perinkin tämä Citycon on ollut sellainen puolustuspelisijoitus, että mä oon nähnyt, että siinä on niin siis sellainen downside, tosin siitä, mikä minä ajattelin sen olevan sen downside, niin se aikoinaan, niin sen alapuolella on jo käyty, mutta tämä toisaalta, kun tämä on niin korkopeli ja tämä kiinteistösijoittaminen, jos sun korkonäkemys on väärä, niin sitten tulee yleensä osumaan osakepuolellakin. Että. Niin kuin Cityconissakin toteutui. Siis kyllä. Siis ja nyt on lisäksi niin siis sellaista ihan aiheellista noin niin yrityskohtaista painetta, koska siis silloin, niin kuin, jos mä olisin niin kuin Morgan Canen rahastonhoitaja, mulle tultaisiin esittelee tätä keissiä, ja sitten pääomanpalautuksia samaan aikaan, sitten 10 pinnan vierasta rahaa, kun mä lasken hybridit niin kuin ikään kuin vieraaksi rahaksi. Sanoisin, okei, seuraava, niin kuin siis silleen uudeksi riviksi. Mutta tämä ei sua alkanut harmittaa V-kirjaimella riittävästi, että olisit myynyt laitaan? Ei riittävästi, koska olen kuitenkin silleen hintasensitiivinen. Sehän tuli niin kuin siis sitten iloisesti siitä alas, mutta että kyllä mun niin kuin sellaiset targetit, että missä myyn kaikkia, missä lisää teen reipasta average downia, niin kyllä nämä niin kuin tuli silleen maalitolppia kyllä laitettiin silleen iloisesti. Siirrettiin alaspäin? Siirrettiin alaspäin ja että kyllä tässä on niin kuin syyllistä pitää etsiä tässä tapauksessa kuitenkin peilistä, eikä niin kuin syyttää yhtiötä, että kyllähän minä tiesin sen, että siellä on yksi omistaja, joka päättää ja joka päätökset tulevat varmasti pohjautumaan sen omaan tilanteeseen, eikä niinkään yleiseen hyvään. Ja omistajariski on niin kuin yleensäkin niin kuin sijoittajat katsoo liian vähän omistajia, sitä, että kuka siellä on omistaja, koska se on loppujen lopuksi, että jos sulla on niin kuin idiootti toimitusjohtaja hyvässä bisneksessä, niin sitten katsotaan, että onko sellainen hallitus, että se pystyy vaihtamaan sen. Ja sitten jos se hallituksekin vaikuttaa vähän lapaiselta, sitten katsotaan, että kuka on pääomistaja, pystyykö se vaihtamaan sen hallituksen. Tämä me muuten töpättiin tässä Excelissäkin niin kuin siis silleen, että siellä ei ole kasvollista omistajaa. Tämä on niin kuin, siellä ei ole ollut ketään, joka niin kuin siis silleen niin kuin varsinaisesti niin kuin menettäisi yöunensa siitä, että hoidetaan vähän vasemmalla kädellä. Mä mietin, että osakeanti tai pääoman tarve olisi Excelin voinut tuoda sellaisen. Siis mun mielestä osake on tällä hetkellä halpa. Siis jos myydään, mä itse katson EV per S, se on nytten tämän näin on, saako ne sen komposiittihommassa, onko niillä kilpailuetuja ja miten markkina kehittyy? Mä olen vähän sitä mieltä, että jos jos ei tarvitsisi ahnehtia markkinaa, niin tuulivoimassa voisi varmaan ehkä pysyä erossakin. En tiedä, en tunne riittävästi.
mutta niin, sehän on aika edullinen. Nyt olisi ollut niin kuin uudella pääomalla, uudeksi pääomistajaksi haluavalla tässä myös mahdollisesti sauma. Olisi voinut vaikka käydä koputtamassa ennen tätä osakeantia ja yrittää. Mä olin tyytyväinen, että tehtiin merkkarianti, mutta tämä olisi voinut olla sellainen tilanne. Ehkä se on vieläkin, koska nythän on paljon sellaisia osakkeita, jotka etsii uutta omistajaa varmasti. Joo, ja voihan se olla niinkin, että käytiin koputtamassa, mutta ei saatu, koska näitä merkintäoikeusanteja on niin kuin viime vuosina tai viimeisen sanotaan 10 vuoden aikana niin lähinnä niitä on käytetty silloin, kun niin suunnatusta ei löydy enää. Et sieltä ei löydy sitä, kenelle voitaisiin alle pörssikurssin myydä tätä. Tämä käydään nuuskimassa ensin ja sitten pannaan kuponkianti, koska niin kuin ei vaan löytynyt, koska kivempihän niitä on silleen diilailla BNB Paribaksen ja Morgan Canen kanssa, kun niin kuin ottaa rahvasta mukaan siihen, että rahvas otetaan mukaan vaan, jos niin kuin diili on niin kuin neutraali tai huono. Ja jos diili on erinomaisen hyvä, niin sitten rahoitusekonomit sopivat siellä keskenään, että terve täällä. Ja mä olen tässä niin kuin, mä olen ideologisesti, mun täytyy olla asiasta eri mieltä. Mä siis Alexander Ehrnrooth istui siinä jakkaralla muutama viikko sitten ja kovasti puolusteli näitä suunnattuja anteja. Ehrnroothin yhtiö oli esimerkiksi YIT:ssä ostamassa YIT:tä hyvään hintaan, selvästi alle nykyisen pörssikurssin. Ja ajattelutapa meni ehkä jotenkin vähän samalla tavalla, mutta niin, kun mun mielestä niin kuin kaikkien osakkeen omistajien, myös meikäläisen ottaminen mukaan, niin se on niin kuin ihan vaan niin kuin osakemarkkinoiden yleisen hyväksyttävyyden kannalta kunniakasta. Sanot olevasi eri mieltä, mutta nyt sä kerroit olevasi samaa mieltä. Mä olen sitä mieltä, että täytyy ottaa kaikki mukaan. Sen sijaan, että järjestettäisiin näitä. Niin, no me ollaan samaa mieltä. Niin me ollaan samaa mieltä, niin. Mutta sä esitit tämän yhtiöiden kannalta. Tietenkin yhtiöiden kannalta valitettavasti helpompana ratkaisuna. Joo, ei siis, mutta siis mä todellakin niin kuin pidän tätä niin kuin siis lähinnä niin, ja sitten ne liudentumiset on niin pieniä, että eihän ne mukamas missään tunnu, mutta kun mä silleen niin kuin pohjaan kuitenkin tämän sijoittamisen matematiikkaan, niin mun tietojen mukaan, kun se osakemäärä lisääntyy, niin sitten se markkina-arvo ikään kuin nousee ja se niiden vanhojen osakkeiden määrä dilutoituu, että pidin tätä, niin kuin tätä prosentin pakotettua suunnattua antia Fortumille esimerkiksi niin tällaisena laillistettuna varkautena. Sehän on aivan kauhean. Niin. Ja siis sehän oli myös euroissa iso. Niin. Kyllä, siis euroissa iso, mutta kun se oli vain 1%, niin eihän mikäs tässä. Siis sen lainan korko, kun laskettiin sen lainan todellinen korko, niin se on aivan julmettu. Oli. Kyllä tässä. Valtio ryösti meitä pienomistajia. Kyllä, näin se teki, mutta ei se vienyt kuin silleen niin kuin jotain 0,3%, mikään näistä nyt niin kuin sillä. Cityconin vielä, siis Citycon on tällainen tapaus, jossa ostetaan siis 100 seteleitä 50 eurolla ja vietään sitä hyvällä diilinä niin kauan, kunnes 100 seteleitä saa ostaa 40 eurolla. Eikö tämä suurin piirtein tämä ole se? Pyöreästi näin, että mutta se mitä siis Citycon, miksi olen siinä Cityconissa on se, että ne on sen toisen puolen siitä kiinteistösijoittamisesta hoitaneet erittäin hyvin. Eli sen operatiivisen puolen. Operatiivisen puolen, se, että ostetaan niin kuin kauppakeskus halvalla, sitten hommataan siihen vielä niin kuin mielellään vähän rakennusoikeuksia ja sitten täytetään se kauppakeskus. Sitten kun se näyttää, että sille kauppakeskukselle ei voi enää tehdä mitään, niin sitten se myydään. Niin kuin tälleen pyöreästi näin niin kuin siis kuuluisi niitä kauppakeskuksia hallinnoidakin juuri niin kuin Citycon tekee. Tän se tekee hyvin. Rahoituksessa se on niin kuin hoitanut huonosti, tai ei se ole kaikkina aikana hoitanut huonosti. Kyllä silloin niin kuin siitä, että kyllä mun mielestä oli niin kuin hauska mennä sellaiseen firmaan, jonka bondeja ostaa EKP. Oli silleen, niin kuin, tässä nyt tulee niin kuin, siis silleen, näin niin kuin veronmaksajana, niin en näe tässä niin kuin mitään järkeä, että miksi EKP ostaa Cityconin bondeja, mutta se osti. Ja että se sitten taas velkainen kiinteistösijoitusyhtiö saa lainaa ilman vakuuksia jollain 0,7, niin en minä tässäkään nähnyt mitään järkeä, mutta silloin se Cityconin niin kuin velkavipu pyöri oikeaan suuntaan, että päästään hyvin, kun otetaan niin kuin 0,7 pinnan rahaa ja sitten pannaan se vaikkapa 5% kauppakeskuksiin, joita pidetään huolta niistä kauppakeskuksista, niin kaikki on hyvin. Sitten tietysti, jos sulla on niitä 5% kauppakeskuksia,
ja sitten sä otat 10% vierasta rahaa, niin kaikki on huono. No, tämä on just se keissi, mitä viikko sitten Asuntosalkun Jaakko Sinnemaan kanssa puhuttiin tästä, koska Asuntosalkullahan on tällä hetkellä juokseva vuokratuotto 4,3 ja lainarahan hinta on 5,3. Kyllä. Eli juuri ollaan tässä samassa tilanteessa. Kiinteistösijoitusyhtiöt, mennään Ovaroon, jos sä oot hallituksessakin, jossa sulla on ihan merkittävä positio, se on 4-5% luokkaa ilmeisesti. Se on jo, juurikin olen juuri liputusrajan alle, niin kun, että se on 4,5 tai jotain sellaista. Säästät osakkeenomistajan rahaa, ei tarvitse laittaa pörssitiedotetta liputusrajasta. Vielä olet tarvinnut laittaa. Sekin kulu on sieltä tulossa. Mutta siis samankaltainen keissi. Eli siinähän mä olen siis itse lähtenyt myös aikanaan Ovaroon mukaan, eli siinäkin sai ostaa sataisen seteleitä joillakin 10 euroilla. Joo. Eli sulla on tällainen niin kuin, käytössä termiä paskayhtiösijoittaja vai halpayhtiösijoittaja, mutta siis P per B:llä edullisia yhteyksiä. Joo, siis erityisesti jos se B on noin niin kuin likvidia tavaraa, niin kuin että sen B voi myös realisoida. Ja tätähän niin kuin Ovarossa paremmin kuin Cityconissa ehkä. Tai niin. No siis se on vähän Ovaron salkussa ainakin. Joo, ja eikä se ole se Cityconin tuottovaadekkaan, se ei enää ole 5, että tietysti kauppakeskuksia on vaikea, mutta se on selvää, että kauppakeskuksia on vaikeampi myydä kuin yksittäisiä kämppiä. Että yksityisiä kämppiä, paitsi ehkä Mikkelissä ja Lappeenrannassa, mutta muissa kaupungeissa pystyy myymään hirveän helposti. Mutta, Itäsuomalaiset tässä. Mä ajattelin silloin, siis, että se oli silloin ikään kuin ostin juurikin, niin kuin se oli 10 seteleitä 4 eurolla mielestäni ensin. Ja sitten mä ajattelin, että se 10 ei ole kyllä oikea 10, että se 10 on niin kuin, että se on joko 8 tai sitten korkeintaan, että voi olla, että se on 6. Siis niin kuin, kun oli ihan niin kuin, ja tein vähän niin kuin siis sanotaan huonosti sen taustatyöni tänä päivänä tekisi sen paremmin, eli palkkaisin jonkun tekemään sen, kun se oli niin kiinteistöpositio oli niin ihan täysin julkinen. Niin se kerrottiin vuosikertomuksessa. Että siis olisi siinä niin joku näppärän pojan tai tytön voinut laittaa niin kuin käymään ne kaikki kohteet läpi, menee 2 päivää. Niin katsomaan, että minkälaisia asuntoja Varkaudesta on. Eikä tarvitse käydä siellä Varkaudessa, vaan siis voi soittaa paikalliselle kiinteistövälittäjälle tai vaikka joka paikkakunnan 2 kiinteistövälittäjälle, mutta tämä jäi tekemättä. Mä ajattelin, että onhan tämä nyt hyvä. Ja sitten tässä tuli myöskin, ja sitten mä ajattelin, että ei tässä mitään sitten että tässä keississä, että sitten ne myy ne. Ja sitten jää vähän, että ei se nyt varmaan voittoa nyt tee ennen kuin sinne taseeseen tulee jotain niin kuin sellaista, josta niin kuin ikään kuin generoituu, mutta että selkeää, että jos ei muuta, niin myydään kaikki. Ostetaan omia osakkeita ja sitten tämä niin kuin näin niin kuin, gäppi pienenee ja väkisikin ja matkalla niin kuin gäppiti vielä sillä, että jos yhtiökin ostaa niitä, sanotaan nyt niin kuin sitten tässä tapauksessa 8 euron kamaa 4 eurolla, niin tässä niin kuin tästä muodostuu se väliö, jos ei mitään muuta keksi. Mutta tämä osoittautui optimistiseksi arvioini siitä 10 euron olemisesta 8 euroa plus sitten tässä myöskin sitten se, että menet isoon positioon melko epälikviidissä osakkeessa ja sitten sun korkonäkemys on väärä, niin tästäkin yleensä niin kuin silleen sitten palkitaan ruoskalla. Mutta nyt ilmeisesti Ovaron salkku on kurantimpaa kamaa kuin mitä se oli vielä silloin muutama vuosi sitten. No siis epälikviidimpähän se nyt on, kun siis se oli se, kun ne asunnot on niin kuin siis pyöristellen, ne on niin kuin pitkälti myyty ja sitten siellä on sitten kaikenlaisia isoja kohteita ja isoja kohteita ja sitten yksi erittäin iso kohde, eli Jyväskylän Kukkula-hanke, mutta joka toivon mukaan on hyvään aikaan ostettu ja hyvään aikaan menty sisään, koska siis silloin kuitenkin yritetään, ajatus on siitä, että ostetaan silloin, kun veri virtaa kadulle ja kiinteistömarkkinoilla veri virtasi kadulla tuossa vielä hetki sitten. Virtaako se ihan vielä enää ihan tarkalleen ottaen nyt, niin en ole varma, mutta emme lähde mitään käännettä, koska en ole kiinteistön välittäjä, enkä myöskään lainaa niin kuin väkisin tarvitseva, niin kuin
tarvitsevassa kiinteistösijoitusyhtiössä, niin minä en mene sanomaan, että nyt nämä asuntojen hinnat nousee, koska kiinteistövälittäjien liitto on sanonut jo 1,5 vuotta sitten, että nyt alkaa olla merkkejä ilmassa, mutta mulla ei ole tämän tyyppisiä tarpeita. Mutta sanoisin näin, että se paniikkitilanne on kuitenkin niin kuin ohi silleen, että ei se Citycon olisi saanut sitä hybridiäkään rullattua vuosi sitten. Ei missään tapauksessa. Niin kuin siis, niin kuin nämä tällaiset niin kuin nämä yritysbondimarkkinat, niin ne on sellaiset, niin kuin, ne on suurelle yleisölle näkymättömät, niin kuin, mitä pidän vähän häpeällisenä, että se on näin. Mutta näin se kuitenkin on, ja se on siellä, missä, niin kuin, siis siellä, missä se niin kuin, arvo häviää niin kuin ensimmäisenä. Että se oli, niin kuin, minäkin tein korona-aikaan bondisijoituksen. Otin, jotta hajauttaisi riskejä, niin kuin kauppakorkeassa opetettiin, niin otin Cityconin vaihtovelkakirjalainaa, koska no niin. Sitä... Tämä meni varmaan nyt just sen kauppakorkean opin. Tänne sä oot nukkunut jonkun luennon. Ja sitten meklarini, joka ei ollut koskaan myynyt mulle yhtäkään bondia, mutta tässä tapauksessa nyt oli niin kuin fire sales tilanne, ja sitten kun sen takia en ole tehnyt bondeja, kun bondeissa pitäisi tehdä niin se fundamenttianalyysissä huolellisemmin kuin osakesijoittamisessa. Osakesijoittamisessa voit vaikka ostaa ensin ja tutkia sitten ja myydä sen ja realisoida tappion tai mitä nyt realisoida hyvänsä niin any day, mutta kun siellä bondeissa niin siis siellä ei ole mitään laitaa. Ja sitten ei mun tarvinnut Cityconissa, mun ei tarvinnut tehdä mitään muuta työtä kuin, tehdä päätös siitä, että otanko minä 64% vaihtovelkakirjalainaa firmasta, joka minun nähdäkseni ei mene nurin. Ja totesin, että joo, tämä oli, nyt löysi meklari. Että aika kovaa kohteeseen soitti, mutta kyllä niin kuin... Eli meklari soitti sulle? Joo. Niissä oli paljon tilanne siellä... Joo, meklari etsi ostajaa ja sitten siis, että hyvä meklari niin nimenomaan etsi kaveri, joka ei ota koskaan bondeja, mutta ymmärtää, mistä puhutaan. Niin kuin, että, ja kyllä mä tässä näin, niin kuin siis, että silloin siis bondi oli varmasti odotusarvon mielessä parempi sijoitus kuin se osake. Niin kuin minun nähdäkseni, koska ei siinä nyt siis, että... Mikä se oli vaihtohinta? Siis se oli hybridi. Sanoinko vaihtovelkakirjalaina? Joo, hybridi. Tai sitten sanoi itse hybridi, joo. Joo, hybridi. Tämä on eri asia, ei siinä tule mitään sen kummempaa, mutta kun se, jos mä ostan sen 64%, niin jonain päivänä se tulee 100% plus kupongit. Noin, niin upsidea on siis sen verran kuin on. Ei sitä niin kuin siis silleen paljon yli... paljon kuin se tuotto plus se 100% nousu, niin ei sitä paljon enempää ole, mutta että onhan sitä siinäkin, kun mun mielestä downside on niin kuin safetattu, että kun on sitä osakettakin ottanut, eihän se nyt siis niin kuin silleen, että ison kiinteistösijoitusyhtiön osakekurssi niin kuin jotenkin nopeasti edes tuplaisi, niin vaatii aika erikoista markkinaolosuhteiden ja korkotasojen muutoksia, että ei sieltä mitään ten-baggereita niin kuin silleen löydä kuin ihan erikoistapauksia, mutta iso yhtiö se ei ole koskaan. Et kun se downside nimenomaan on erittäin rajattu, jolloin silloin voi tyytyä niin kuin sellaiseen vielä ehkä maltillisempaan upsideen niin kuin helposti, koska niin kuin mä kuitenkin niin kuin silleen, että mietin aina näissä sijoituksissa sitä, että mihin tämä niin kuin siis mikä on niin kuin, mä ymmärrän sen, että tietysti alle nollan se ei voi mennä, mutta sitten yleensä yhtiöissä, jotka pysyy jotenkin pystyssä, niin niissä on niin kuin joku sellainen raja, jos olen arvioinut fundamentit oikein. Ja tässä on tietysti sellainen iso jos, että joskus on tullut arvioitua jonkun firman fundamentit vähän väärinkin. No mutta kiinteistösijoitusyhtiössä siinä kuitenkin on reaaliomaisuutta, jota pystytään realisoimaan tarpeen tilanteen. Mutta niin, nyt mentiin taas Cityconiin, mutta jatketaan sinne Ovaroon. Ovarohan itse teki Jyväskylästä muuten hyvän, tai ainakin näytti siltä, että hinta oli ostajalle suotuisa kauppakeskuksen, Forum-kauppakeskuksen. Joo. Mutta niin, tämä Kukkula-hanke... Jonka Citycon oli aikoinaan ostanut jollain 50 miljoonalla. Mutta siinä oli välissä joku muu omistaja. Oli sitten ne tuuppasi sen eteenpäin jollakin 30 miljoonalla. No niin. Mutta niin, siis tämä Kukkula-hanke on iso hanke, ja mua ei voi olla häiritsemättä siinä, että siis hankkeessa on kolme omistajaa, jotka omistaa niin kuin kaikki, eli on siis Royal House, Investors House ja sitten Ovaro. Ja omistajiahan on näissä
ristiin ja rastiin. Mikä takaa sen, että just Ovaron osakkeenomistaja, tai että Ovaron osakkeenomistaja ei joudu kantamaan riskiä ja olemaan maksumies, kun muut omistajat, eli Investors House ja Royal House, kenties heidän pääomistajillaan on intressi tästä kolmikosta ohjata rahavirrat itselleen? No se on kyllä aika heikoissa käsissä, koska sen niin kuin takaa Ollikainen, Pyysing ja Repo, eli hallituksen riippumattomat jäsenet. Independent-osasta, että sitä ikävä sanoa. Ja siis toki tietysti toimitusjohtaja, joka on myöskin niin kuin puhtaasti Ovaron puolella. Eikä me olla edes Ollikaisen kanssa ihan täysin riippumattomia, koska meillä on molemmilla ihan vähän investointihausia. Niin mä itse huomasin tämän. Ja siis siinä mulla vähän pelko alkoi tullakin, koska itse olen myös nimenomaan Ovaron osakkeen, että nyt Pyysinkin nostanut nyt hajauttaa näitä. Mutta jos tämä on oikeasti sellainen asia, niin te olette paljon vartijoina, tai kaikkien, tämä on niin kuin poikkeuksellinen tilanne, jossa niin kuin hallituksen riippumattomilla jäsenillä on niin kuin oltava tosi tarkkana. Näin on. Olen siis niin kuin, näin suuren vastuun kantaminen tuntuu jopa vähän niin kuin vastenmieliseltä, koska voihan se mennä niin kuin huonostikin. Mutta siis toisaalta tämä oli siis, että kohde vaikutti houkuttelevalta ja se oli kaikille kolmelle yksinään liian iso ja vähän niin kuin kuitenkin tunnettiin ikään kuin keskenämme, että tällaiseen voidaan lähteä. Mutta niin, sulla on ymmärrän sijoittajan huolen täysin ja tämä on ihan niin kuin tällainen ja se on myös sun oma huolesi. Relevantti huoli, mutta tämä on myös mun huoli. No. Mä ehkä sitten edelleen jatkan. Tämä oli se olennainen kysymys, koska aika vähän mulla sitä Ovaroa on, mutta kuitenkin. Huomasin ilokseni, että ollaan haksahdettu myös Tietoevrissä samaan yhtiöön. Ei puhuta siitä. 49 sukupuolijakautumaan tähtäämisessä. Jos se on niin se yhtiön fokus, niin tämä tuli sen jälkeen, kun mä olin sitä ostanut. Tosin niin kuin, ei tässä kyllä niin kuin, hyppäsimme arvoansaan, mutta arvoansa on sikäli purkautunut, että hinta on sama, mutta olisin tässä. Jos olisi ollut Tietoevryn politiikka siitä, että koitetaan rekryissä päästä siihen, että meillä on tämä 49% miehiä, 49% naisia ja sitten 2% muun sukupuolisia ja muuta tällaista, niin silloin mä olisin todennut, että seuraava lappu, kiitos. Mutta niin kun ostin mielestäni arvoa hirmu halvalla. Ja tiesin kyllä, että olin kyllä niin kuin ihan kotityöni tehnyt. Tiesin, että Tietoevryllä on niin kuin tällainen säännöllinen vuosittainen juoksuva kulu, jota ennen vanhaa kutsuttiin niin kuin satunnaiseksi tuotoiksi. Että niillä on joka vuosi niin kuin on niin sanotusti joka vuosi oikaistaan tulosta sisukkaasti noin niin kuin erillä, joka on niin kuin, tämä erä, millä oikaistaan, on vaikuttanut varsin kiinteältä. Mutta siis siitä huolimatta se vaikutti kovin edulliselta, mutta oltiin vähän niin kuin kuitenkin. Ja erityisesti olin vakuuttunut siitä, koska niin kuin kaikki, ketä tunnen, ketä olivat siellä töissä tai asiakkaina, ne haukkuivat ne pystyyn, joten niin kuin, tällöin ajattelin, että tähän on hyvä fundamenttiperuste, koska ne ovat kertoneet tänään minulle ja ne ovat kertoneet sen kaikille, niin siis silloin tämä tarkoittaa sitä, että arvo on, jolloin siis niin kuin arvostushan ylireagoi tällaiseen niin kuin, melko äänekkääseen kuiskailuun, että on niin kuin vaikea jostain löytää keskustelupalstaa, jossa ei joku olisi käynyt haukkumassa Tietoevryn noin niin kuin joko toimittajana tai sitten työnantajana ja näin poispäin. Ja sitten tähän oli sitten toki siis siitä, kun me hypättiin, niin sitten onkin tullut nämä Ruotsin tietomurrot, joista tiedottaminen oli sanotaan ystävällisesti sanottuna rikollista. Niin, kyllä ollaan niin nyt, tässä on se, että tässä on niin ollut siis hyvin lähellä, että en olisi noudattanut mentorini ohjetta, että silloin kun positio vituttaa, niin myy heti kaikki. Mutta en ole vielä laukaissut liipaisinta, koska tässä nyt voi kuitenkin ehkä olla vähän, tai olen vähän hintasensitiivinen, että tuntuisi kovin
edulliselta myydä juuri nytten. Mutta ehkä kannattaisi henkisestä syystä siitä huolimatta, sillä koska se rivi on se mun niin kuin rivi, joka niin kuin haittaa muuta eniten kaikista, mitä mulla on. Siis harmituksen mielessä kyllä. Nimenomaan. Ja mä oon ostanut kanssa sitä nyt. Joo, ei ison kura ei ole siellä. Niin, joo. Olen ostellut kanssa sitä nyt vastapalloon tässä, kun kurssi on niin kuin, halpa on muuttunut entistä halvemmaksi. Mikäs tämä banking-sekoilu? Mitä siis siellä niin kuin kaikki hommat oli tehty valmiiksi sille, että nyt kun ollaan juhannusviikolla, niin siis reilun viikon päästä olisi pitänyt olla Tietoevry Banking itsenäisenä pörssiyhtiönä. Niin kuin kaikki oli velkojien kanssa juteltu ja mä voin kuvitella, että niin kuin graafikko on laskuttanut logostakin siellä jo jotain. Ja sitten yhtäkkiä päätetään, että eipäs laitetakaan ulos. Tämä oli verenpainetta nostettava. Että sen jälkeen, siinä välissä, kun niin tämä Tietoevry teki tämän banking-sekoilunsa, ja siinä taas puhuttiin niin silloin siinä vaiheessa, kun toimiva johto ja hallitus alkaa puhumaan höpönpöpöjä tai hallituksen puheenjohtaja ei vastaa puhelimeen ja toimitusjohtaja puhuu höpönpöpöjä, niin silloin pitäisi olla silleen niin sijoittajan hyvin huolissaan. En nyt tarkkaan ottaen tiedä, mikä siellä on, minkä vuoksi näin sekoiltiin, mutta siis selkeää on se, että lausunnot ei ollut konsistentteja. Eihän nyt siis niin kuin maailmassa ei muuttunut niin kuin, siinä kuukaudessa kahdessa, kun puhuttiin niin kuin toista, niin ei muuttunut yhtään mitään. Maailma niin kuin muuttui. Sanotaan näin, että jos jotain tapahtui, niin siinä välissä pankkiosakkeet vähän nousivat. Niin kuin merkittävin fundamenttimuutos. Eli olen positiosta hyvin huolissani ja sanotaan, että tässä on kyllä niin kuin niitä maalejan kanssa siirretty, että mistä irrotan, niin siinä on niin kuin ensimmäinen numero vaihtunut ja toinenkin numero pienentynyt tyyliin. Tai itse asiassa se on hirvittävän hyvä yhtiö kaikille rahastonhoitajille tiedoksi. Ostakaa. Se ostotarjous on vihamielinen ostotarjous on tulossa ihan lähipäivinä. Vaihdakin näkemystä tässä. Niin kannattaa miettiä, kyllä siis grilliä seurataan myös salkunhoitajapiirissä. Siis itse asiassa grillille vieraan salkunhoitaja Juha Varis laittoi Xään tiedon, että hän oli käynyt, niin kuin, hän on nyt grilliakatemian käynyt. Täällä niin kuin salkunhoitajat jopa joutuu niin kuin valmistautumaan tähän ihan akateemisella koulutuksella. Mikä on Kimmo Alkion asema kaikessa tässä? En mä oikein tiedä, ei mulla ole siis niin kuin lehtitietoja mitään parempaa. Että en ota poikkeuksellisesti vastaan niin kuin moottoripyöräkerhot. Poliisikuuluttelussa tein kommentoi. Et muista tämän asian liittyvän. Kaadoin sulle vähän parantavaa juomaa Tietoevry-tappioiden lieventämiseksi tässä. Vielä yksi yhtiö, missä mä huomasin, siis Trainers House. Sä oot siellä, eikö niin? Oot sulla myös siellä, siis euroissa tietysti pieni positio, kun itse firmakin on pieni, mutta kuitenkin. Onko se kanssa tällainen fundamenttipeli? No, se on enemmän siis silleen noin niin kuin, sanotaanko, oli se fundamenttipeli siis siinä mielessä, kun mä otin pienen position, itse asiassa mä olin sitä vähän enemmänkin, kun ne ilmoittivat osinkopolitiikastaan, ja jolloin sitten kun olin seurannut kuitenkin entistä kurssitoveria, niin uraa pitkältä ajalta noin niin kuin, siitä, kun se oli mun kanssa samalla englannin kurssilla ja oikeustieteen luennoilla käytiin, ja siihen, kun se oli hyvien, pahojen ja rumien toimittajana, siihen, kun se veti tätä Trainers Housea, ja sitten kun ne ilmoitti maksavansa jatkossa, oliko se nyt 1,5 miljoonaan osinkoja, joka tarkoitti sitä, että, ja tiedän se nyt kuitenkin laskentatoimissa, vaan joka tarkoitti sitä, että sittenhän tämä olisi niin kuin, kun ei niillä nyt ollut sitä kuitenkaan niin kuin siis silleen ikään kuin kassassa, että sitä jaetaan niin kuin jatkuvasti. Että jos tämä on niin kuin jatkuva tällainen tapahtuma, niin silloin tämä tarkoittaa sitä, että tämä on niin kuin, osinkotuotto oli niin, että sitten ollaan niin kuin PE7 tyyliin noin niin kuin ikään kuin kestävästi. Ja tähän mulle nyt oli lähinnä Trainers Housen teksti luettuna. En näe oikein sen valmennusbisneksen skaalautuvuutta, että skaalautuu vähän niin kuin
Caron grilli tai sijoitustieto, että kovin laajaa ulkomaalaista asiaa, kun se saattaa jäädä Amerikan vallatus tekemättä. Voi olla, ettei sinappi maistuu ihan joka puolella, se on totta. Mutta Trainers House olisi tällainen yhtiö, jonka jos joku haluaisi tulla pörssiin, niin senhän voisi ostaa ja myydä sitten valmennusbisneksen. Joo, mutta siinä siis, kun siinä on sitä oikeaa väliötäkin vähän niin kuin kuitenkin, että siinä on kuitenkin siis sellainen business mutta eihän markkina-arvohan on tosi pieni, jolloin siis nykyiset suuret omistajat, heistä osa voisi ostaa sen bisneksen ja jatkaa sitä tekemistä sitten. Joo, mutta ei niistä kuorista niin paljon saa, siis että kun ei siinä siis, että onhan siinä niin sellainenkin vaihtoehto, että tulee suoraan listalle ja jos sen tekee niin sen suoraan listalle tulemisen fiksusti, niin 1 miljoonalla pääsee, joka tuntuisi olevan silleen niin se silloin, että paljonko olet halukas maksaa kuorista. Plus osakkeenomistajista. Joo, siis me ymmärrän tämän, siis, että sun täytyisi niin siis tulla listalle, niin sun täytyisi hankkia, sun täytyy ipottaa. Mutta siis, niin tosi siis sellainen, että jos Mikael Rautanen hoitaa sen homman, niin sitten se maksaa, niin siis siinä on ipotettu ja ollaan listalla ja sitten on mennyt 1 miljoona. Siis sellainen, joka ei niin kuin... Niin Mikael hoitaa 1 miljoonalla. Niin siis se hoiti sen Inderesin listautumisen noin niin kuin, ihan niin kuin siis silleen halvemmalla kuin mitä pidettiin mahdollisena. Siis tämä on aina nämä, niin kuin, tämä on sama näissä merkintäoikeusaineissa, aina ne niin kuin, kaikki aina selittää, että ne on niin helvetin kalliita, että ei niitä pysty tekemään. Minä sitten soitin tuossa silloin juuri sen Citiconin merkintäoikeusannin aikana. Ja että, niissä jotain, joka ei ollut merkintäoikeus. Joo, kyllä. Niin. Että mitähän se olisi niin kuin maksellut ja arviot olivat silleen, että no se nyt maksaa niin kuin siis sen, että pankkiliikkeen pohjalta noin niin kuin ne velottaa about saman siitä kuponkiannista kuin siitä suunnassa, koska niin. Kyllähän niiden täytyy siitä, kun ne soittelee kurssikavereille, Morgan Stanleylle soittelee täältä Suomesta, se pääjärjestäjä soittaa ulkomaan puhelut maksaa ja silleen, niin, täytyyhän siinä sitten olla feed kohdallaan, että se oli niin kuin, että kuponkiantiin joutuu tekemään prospektuksen, mutta toisaalta sen prospektuksen, kun sä oot listayhtiö, niin sullahan on ikään kuin ne kamat jo valmiina, että vaikka ne niin juristit, jotka ne tekee, niin ylilaskuttaa törkeästi, niin sellaisen saa 50 tonniin, eli että ero noin niin kuin kahden eri tahon, jotka ovat alalla, niiden arvio oli, että hupaisasti sama arvio, että ero on 50 tonnia. 50 tonnia on se kuponkianti kalliimpi kuin se suunnattu anti. Ja se kiinteä on hinta, siis tämä on se, tulee siitä prospektuslaati. Se on sitten niin kuin, nämähän on diili kerrallaan, että ei niillä ole mitään sellaista kiinteätä hinnasta, mutta pyöreästi näin. Ja se on osakkeenomistajien yhdenvertaisen kohtelun hinta, 50 tonnia. Kyllä, tuntuu aika halvalta. Tietysti se on niin kuin tätä on niin kuin kovasti sitä, että kun sitten ne osa osakkeenomistajia ei sitten ymmärrä, mitä tapahtuu. No, se on harmi minunkin mielestäni, mutta tähän voisi sitten niin kuin sekä yhtiöt panostaa että pankkiliikkeet panostaa. Yhtiöt voisivat niin kuin kaikki tehdä selkokieli. Eivät ulkoista juristille, vaan yhtiössä voisi yksi kaveri katsoa, että tämän ymmärtää niin kuin, Maria-Liisa Lappeenrannastakin, eikä niin kuin pelkästään Hans-Peter Kauniaisista. Ja sitten toinen on se, että pankkiliikkeiden kaikkien niin kuin näiden isojen, siis erityisesti isojen pankkien, niin pitäisi olla politiikkana palata 80-luvun politiikkaa, jolloin merkintäoikeusanneissa oikeasti koitettiin myydä vastaava määrä merkintäoikeuksia. Jos ei vastannut, myydään merkintäoikeuksia ja sen verran, että sitten nostetaan sillä rahalla niitä osakkeita. Tämähän nyt oli aivan niin kuin overpromise, siis niin kuin, että silloin paperikuponkien aikaan tämä olisi niin kuin oikeasti tehty, mutta siis se on niin kuin, tämä on ihan niin kuin, ilman muuta fair and square, että jos ei tule vastausta, niin sitten niin kuin painetaan noin niin kuin siinä 2 päivää ennen kupongin listautumista, niin painetaan kaikki ulos. Sen lisäksi pitäisi aloittaa sen kupongin noteraus. Tässä meillä on vastassa se, että meillä ei ole hallintarekisterilakia, joten meillä on tämä pelkkä Euroclear, joten Euroclear tuo ne kupongit listalle muutaman päivän sen jälkeen, kun se osake tulee. Tämähän on juurikin se pointti, missä niin kuin siellä Finnairissa syösittiin eniten se, että kun se kuponki ei ole listalla ja osake laskee, koska se kuponki irtosi. Sen kupongin pitäisi tulla listalle samana päivänä, kun se
kuponkiirtoa. Plus sillä, niin kuin, siis sillä kupongilla pitäisi pystyä niin kuin, treidaamaan niin kuin ikään kuin ainakin nyt siis siihen T-2, niin kuin, ellei siirrytä jopa Amerikan T+1, niin kuin tässä ihan näinä päivinä. Ja sitten, jotta niin kuin ne, mutta se on selkeää, että jos joku ei vastaa siihen, niin sen intresseissä on parempi, sen intressi on se, että ne myydään kuin ne poltetaan. Eli välittäjällä pitäisi olla oikeus myydä sillä, niin jos se on vaikka 1:8, niin riittävä määrä, jotta... Ei, kyllä mulle riittää tämä ihan, tämä oli pelkkä myynti. Mutta siinähän voi syntyä sitten taas tällaisia pelitilanteita, jos tiedetään, että OP myy 2 päivää ennen kello 16 ja Nordnet myy viimeisenä päivänä kello 13.30. Ei niitä UP ja Nordnetin tarvitse siis niin kuin, ei niiden tarvitse sitoutua johonkin kellonaikaan, vaan että kunhan ne myyvät ennen kuin noteraus loppuu. Sen takia mahdollisimman pitkä noteraus. Sen takia haluaisin pidentää sitä aikaa, kun ne kupongit on siellä, että kerettäisiin myymään kuuluisien pihtiputaan mummojen kupongit, jotka ei vastaa koskaan. Mutta miten OP voi myydä kaupankäynnin edeltävänä päivänä, jos seuraavana päivänä asiakas soittaakin, että joo, minä haluan merkitä ei, no siis, siellä on paljon niissä säilytyssopimuksissa sellaista pientä tekstiä, mikä jää monelta lukematta. Sisällyttää sen vaan sinne, että näin saa tehdä. Lisää sen 1 riviksi sinne, ja se me epäilee, että siellä sellainen rivi onkin monella. Siis, että Nordnet esimerkiksi myy ruotsalaiset ja ainakin ruotsalaiset, koska mä oon törmännyt tähän, mulle useampaa kertaa olen kauhuissani näppäillyt sieltä, kun ne yrittää myydä mun merkintäoikeuksia. Ei ne siis ole mutta siellä lukee, että nämä myydään, jos et vastaa, mikä on oikein. Tämä koskee vaan, oliko se nyt ruotsalaisia ja tanskalaisia, ei suomalaisia. Se pitäisi Nordnetissakin koskea myös suomalaisia, jos niin kuin multa kysyttäisiin, että ne pakko myydään, jos et vastaa tiettyyn päivään mennessä. Ja tämä on ihan selkeä, siellä se on se niin kuin, ehdossa, että näin tehdään niissä säilytyssopimuksia. Sitten niitä voi muuttaa, ne tässä tehdään se normaali, niin kuin mikä taas Nordeasta tulee tämä lappu, että tähän, jos et vastaa tähän, niin ei mitään hätää, me muutamme sopimustasi kuitenkin. Ja jos vastaat jotain muuta, niin sitten me irtisanomme tilisi. Joten olet hyvin yksinkertaista saada tehtyä tästäkin neuvottelusta. Haluatko vielä vedättää jotain omistustasi vai lähdetäänkö juhannuksen viettoon? En mä yleensä mieluummin niin puhun sinne alas sellaisia, mitä on nostamassa. Tässä on niin vähän negatiivinen sentimentti. No hauku joku yhtiö. Turha niitä on niin vedättänyt. Ja se tietoelämä tuli vähän niin kuin tietoevryn-korjaa. Aletaan elämään jo menneisyydessä, kun palataan vanhoihin. Ja ne aina ostaa jonkun E-llä alkavan yhtiön. Se on niin kuin tieto E, voi puhua. Ei muuta. Ei muuta. Sitten mä päästän sutten juhannuksen viettoon. Ei muuta kuin parantavaa juhannusta. Näin. Kiitos. Marinadi. Asiantuntijavieraana Annika Henriksson. Marinadin tarjoaa S-Bank. Hei, Annika Henriksson, me juteltiin muutama viikko sitten pääomasijoittamista, mutta silloin vain sellaisella filosofisella yleisellä tasolla. Ja silloin itse asiassa mainitsit, että nyt on tullut näitä mahdollisuuksia sijoittaa myös meikäläisten yksityissijoittajien pääomarahastoihin. Sähän siis itse asiassa hoidat S-Bankin nimenomaan private equityin, tai global private assets, siinä on muutakin kuin private equity rahastoa. Siis mihin tämä rahasto, siis mitä sä oikein teet, mihin sä sijoitat? No siis käytännössä mitä me ollaan S-Bankissa haluttu tehdä, niin me ollaan haluttu antaa yhä laajemmalle sijoitusjoukolle juuri meidänlaisille yksityissijoittajille pääsy myös private equity markkinaan ja haluttu tarjota se nimenomaan mahdollisimman laadukkaalla tavalla, eli semmoisia institutionaalisten sijoittajien kriteerit täyttäviä sijoituskohteita. Ja käytännössä me ollaan haluttu toteuttaa se niin, että me ollaan sitten partneroiduttu globaalin todella suuren private equity rahastomanagerin kanssa, Hamilton Lanein kanssa, ja S-Bankin rahasto sijoittaa kaikki rahat sitten vastaavasti Hamilton Lanein Global Private Assets rahastoon. Eli siellä tulee sekä tätä private equityä, eli pääomasijoituksia, niin kuin sijoituksia noteeraamattomien yhtiöiden osakkeisiin, että myös sitten niihin lainoihin, eli private debtia tai private credittiä. Kyllä, se on niin kuin, portfolio on ensisijaisesti private equityä ja sitä private equityä tehdään 2 tapaa.
että siellä tehdään sekä suoria sijoituksia, että sitten tehdään tämmöisten suljettujen pääomasijoitusten kautta, jotka on näitä sitten 10 vuoden noin sijoituksia ja sitten niitä ostetaan ja myydään ja sitten siellä on pieni osa tätä lainaa. Ja se mikä tämä rakenne, erityisesti tämä suorat osakesijoitukset ja sitten nämä pääomarahastojen kautta tehdyt sijoitukset, niin tämä mahdollistaa todella laajan allokaation, poikkeuksellisen laajan pääomamarkkinoilla, että siellä on vajaa 180 sijoitusta, mutta jos me puretaan ne kaikki ne pääomarahastot sieltä, ne suljetut ja niiden sijoituskohteet, niin sijoittaja saataisiin itse asiassa pääsyn yli 2000 yhtiön salkkuun siellä private equity-markkinalla. Eli halutaan antaa semmoinen allokaatio, että yhdellä sijoituksella sä saat riittävästi hajautusta siellä private equity-markkinalla. No mitä siellä salkussa nyt, siis noin suurin piirtein on, siellä on 1200, niin kuin sä sanoit, kohdetta, mutta miten sitä voi profiloida? Miten sä avaat sitä kuukausikatsauksessa sijoittajille? Kyllä, siellä vähän sitten mennään enemmän näihin strategioihin, eli tämän rahaston tarkoitus on olla vähän semmoinen maltillisemman riskin tuote omassa kategoriassaan, eli private equityssä. Tämä keskittyy nimenomaan näihin suuriin buyout-kauppoihin, eli jo menestyviä tai tuloksellisia yhtiöitä sitten ostetaan ja kehitetään ja omistetaan ja sitä kautta saadaan sitten sitä lisäarvoa, niin näitä on tällä hetkellä siellä salkussa noin 75% ja sitten pienemmällä osuudella siellä on näitä venture capital ja kasvusijoituksia, mutta koska tämän on tarkoitus tarjota vähän maltillisempaa riskiä siellä, niin ei ole sitten niin paljon tätä kasvusijoituspuolta. Ja sitten jos maantieteellisesti katsotaan, niin suurin osa on Yhdysvalloissa, noin 70%, ja sitten Länsi-Eurooppa on sitten toisiksi suurin 20%. Tähän on 2 syytä. Ensimmäinen on se, että rahastomanageri Hamilton Laneillä on ehdottomasti suurin ja laajin osaaminen ja verkostot nimenomaan siellä Yhdysvalloissa. Ja kun me mietitään tämmöisiä pörssin ulkopuolella tehtäviä kauppoja, niin kun niillä ei ole mitään markkinaa, niillä ei ole listaa, mistä sä voit etsiä, että no ostanpa tuon ja ostanpa tuon, niin silloin sun todella tarvitsee olla paikan päällä siellä, missä ne yhtiöt on, ja olla vahvat verkostot, jotta sä saat ne parhaat sijoituskohteet. Niin sen takia tietenkin sitten ollaan siellä, missä Hamilton Laneilla on se vahvin osaaminen. Ja sen lisäksi halutaan myös antaa kuitenkin semmoinen vähän niin kuin kokonaiskatsaus siihen markkinaan, että Yhdysvallat on suurin myös private equityssä, mutta sitten samalla painolla kuin muutenkin private equity-kentässä sitten Länsi-Eurooppa ja muut maat on siellä mukana, niin se allokaatio on sitten maantieteellisesti muodostettu. Tämä rahasto on auki joka kuukausi, kun taas niin kuin pääomasijoituksiahan kohdeyhtiöihin tehdään. Ei välttämättä niin kuin joka rahasto edes joka vuosi löydä kohdetta. Kuka pitää huolen siitä, että raha ei makaa laiskana? No toi on hyvä kysymys, kun puhutaan nimenomaan tämmöisistä niin sanotuista evergreen-tuotteista, eli ne on auki jatkuvalla syötöllä ja meidän tapauksessa kuukausittain. Tämmöisissä tuotteissa on hyvä huomioida, että sitä likviditeettiä on pakko olla. Tietenkin niin kuin lunastuksia varten ja sitten juurikin niitä uusia kauppoja varten. Se, miten sitä käytännössä hallitaan, siinä pitää olla semmoinen tehokkuus, että se ei merkittävästi vaikuta sen sijoittajan tuottoon. Eli lunastuksiin pidetään, mutta sitten esimerkiksi kaupanteossa, niin vaikka tämän meidän rahaston kohdalla, niin mikään uusi sijoitus ei lähtökohtaisesti ole yli 2% siitä kohderahastosta, niin sitä kautta toki se saa aikaan sen, että sitä kassavarallisuutta ei tarvitse olla kohtuuttomissa määrin niitä uusia kauppoja varten. Ja sitten myös tämmöisten isojen rahastomanagerien etu on se, että heillä on usein monta tuotetta yhtä aikaa auki, joko niitä suljettuja rahastoja ja sitten siinä rinnalla ehkä tämmöinen jatkuvasti auki oleva, niin niitä uusia sijoituksia voidaan myös allokoida näiden eri sijoituskohteiden välillä sitten, ja sitä kautta se jatkuvasti auki oleva rahasto voisi ottaa sen osuuden, mikä siellä on silloin likviditeettiä. Ja tätä kautta sitten pyritään just siihen lopputulemaan, että se likviditeetti ei merkittävällä tavalla niin kuin alenna tai madalla sitä sijoittajan saamaa tuottoa. No sitten tämä mua private equityssä ehkä eniten vaivaava kysymys on se, että tosiaan ei ole listaa. Pörssissä me nähdään monella desimaalilla koko ajan, että mikä on osakkeen kurssi, mutta noteraamattomilla kohteilla hinta määräytyy sitten, kun joku on sitä valmis jotain maksamaan. Miten tämä niin kuin arvonlaskentakysymykset hoidetaan, kun te olette auki joka kuukausi? Kyllä, ja tämä arvostus on varmasti semmoinen, mikä kaikkien vaihtoehtoisten sijoitusten kohdalla niin on enemmän tai vähemmän aina teemana esillä. Ja meille on S-Pankissa yksi kriteeri, että aina jos me valitaan tämmöisiä rahastomanagereita, niin kaikki sijoituskohteet pitää arvioida kolmannen osapuolen niin kuin puolesta ja sitten taas käytännössä se tarkoittaa sitä, että on ulkopuolinen arvioitsija, alansa ammattilainen, joka katsoo niitä sijoituskohteita. Tässä meidän private equity-rahastossa niissä käytännössä katsotaan 3 asiaa, kun niitä kohteita arvioidaan kuukausittain.
Eli ensimmäinen on sen yhtiön omat luvut, mikä on sen kasvu, kehitys, miltä sen tulevaisuus näyttää, mitkä ne luvut on. Seuraava asia, katsotaan sitä listattua pörssiä. Onko siellä jotain verrokkiyhtiöitä, joita pystytään katsomaan rinnakkain tämän yhtiön kanssa, millä arvostuskertoimilla ne on siellä pörssissä ja otetaan tarvittaessa sitä huomioon. Ja sitten kolmantena on juurikin nämä yrityskaupat, eli jos on ollut joku vastaava kauppa, joka soveltuu tähän arvostuksen alla olevaan yhtiöön, niin voidaan katsoa, että millä arvostuksella sitä on mahdollisesti sitten kaupattu ja sitä kautta voidaan myös justeerata sitä arvoa sitten tarvittaessa sen mukaan. Mutta tärkeintähän on se, että sijoittajat sekä tulee rahastoon sisään että lähtee sieltä rahastosta pois mahdollisimman realistisella arvolla. Ja se on mun mielestä se avainasia tässä, että tietenkin me pyritään aina löytää semmoinen arvo niille sijoituksille, joka on mahdollisimman todenmukainen ja realistinen niillä tiedoilla, mitä on saatavilla. Jes, tämä avasi aika kivasti pääomasijoittamista, näin niin kuin miten yksityissijoittajakin sitä voi tehdä. Suuret kiitokset, Annika. Kiitos, Karo. Seuraavana vuorossa Karon tuomio. Joo, mä huomaan, että mulla ja Aki Pyysingillä on samankaltaisia sijoitusmieltymyksiä. Nyt tietysti puhuttiin Helsingin pörssin yhtiöistä. Akilla on paljon tietysti myös muualta, etenkin Ruotsista. Mutta niin arvosijoittajia tunnutaan olevan, ostetaan just niitä 10 seteleitä vitosella silloin, kun niitä saa. Silläkin uhalla, että hetken kuluttua se 10 seteli ei ole enää 10 seteli, vaan 8 euron kolikko vai seteli, kumpi se sitten onkaan. Ihan samalla ajatuksella menin siihen Ovaroon ja kiitos toi Ovaroa koskeva keskustelu oli mun mielestä niin kuin itselleni Ovaron pienomistajana ehkä se tärkein ja olennaisin, koska no joo, Aki Pyysing on niin kuin luottomies siinä meidän muiden omistajien. Me käsiteltiin tätä siinä silloin, kun oli Investors Housein toimitusjohtaja Petri Roininen täällä muutama viikko sitten grillin äärellä, niin silloin puhuttiin tietysti myös just tästä Kukkula-hankkeesta enemmänkin ja just tästä ongelmasta, että on samoja omistajia kaikissa näissä yhtiöissä. Ja siinä mielessä mä kyllä luotan, että niin kuin Aki Pyysingin kanssa uskallan olla ja mielelläni olen samassa veneessä, koska uskon, että hän, no niin kuin nyt vaikka mitä Cityconista puhuttiin, ajatellaan täysin samalla tavalla. Cityconissa hänellä tietenkään ei ole mahdollisuutta mennä ohjaamaan pääomistajan toiveita ja se riski on otettava. Ja ylipäätään tämä ajatus siitä, että omistajarakennetta täytyy miettiä, sitä täytyy miettiä Cityconissa, sitä täytyy miettiä Ovarossa ja Investors Housessa, niin kuin viittasin, mutta sitä täytyy miettiä kaikissa muissa. Excelissä myös se, että Excelin omistus on hajaantunut kasvottomille omistajille. Kyllähän se, että on kasvollinen pääomistaja, joka toimii samoilla intresseillä kuin itse, niin kyllä se on tavattoman tärkeää. Mutta näin, tämä oli kevätkauden grilli. Nyt siirrytään muutamaksi viikoksi grillaamaan ihan livenä, minne mennäänkin. Ja palataan studion grillin äärelle. Karon grilli palaa taas YouTubeen, Spotifyhin, mistä sitten seuraatkin elokuussa. Oikein hyvää kesää. Tämä oli Karon grilli. Grillinpitäjä Karo Hämäläinen. Grillipaikan rakensi Illegal Vision. Kokkeina häärivät Henrik Koivisto ja Olli Jalkanen. Marinadit maksoi S-Bank.